Ajo-olosuhteet ovat edelleen erinomaiset. Nelostie vetää hyvin pohjoisen suuntaan. Kohteeseen on 73 kilometriä, lämpötila 27 astetta ja kello on 10:02 suurin piirtein. Tämähän menee hienosti. Se on kyllä kaunis tää Suomen luonto, vaikka tätä nyt moottoritietä päin kattelee. Vihreitä on niin kuin joka puolella. Moni ulkomaalaisista vieraistakin, jotka meillä on käynyt, niin on ihmetellyt tätä, että miten teillä on näin paljon puita ja vihreitä täällä? Tehän asutte ihan keskellä metsää. Sitähän tämä Suomi on, metsien ja järvien maa. Ja sen takia tämä onkin hieno maa asua. Aina yhtä hieno. Joka kerta kun tästä ajaa. Tuolla on se yksi leirintäalue tuolla oikealla näet. Siellä on muista kuka se kävi siellä tutustumassa. Olisiko Vesku ja Jaana ollut siellä. Mut siellä on yksi leirintäalue. Jees. No niin, jos katselet toi vastaanotto ja reception, mitäs kivaa sieltä mahtaa löytyä. Tää on ihan hieno paikka kaiken kaikkiaan. Saatiin tuosta Lammenrannalta mäen päältä semmonen mukava majoituspaikka. Rauhallinen yö oli, ei ollut häiriöä. Kaikki suurin piirtein 10 aikaa sammutteli jo radiovehkeetkin pois, ettei kuulunut humppamusiikki mistään. On todella kiva. Jos tuosta
Kävellään tietä pitkin tonne. Ei tässä nyt pitkä matka on joku 500 metriä tonne huoltorakennukselle ja siitä vielä joku 100 metriä siihen respaan. Keli on kyllä hieno. Tää täytyy sanoa, että nyt jos koskaan, niin hienoa hommaa. No niin, mennään katsoa toi respa, minkälainen se on. Täällä on kyllä sen verran paljon nyt matkailuajoneuvoja, että ei taida sopia enää nuo tanssiporukat tänne. Tuossa yksi oli huolissaan kovin, että pitäisi paikka löytää mahdollisimman läheltä tanssilavaa, mutta se voi olla kiven alla. Kyllä se tästä sitten vaan niin tää tekee alueelle hyvää, kun on näin paljon porukkaa. Mennään katsomaan. Tähän löytyy vaikka minkälaista majoitusta. Tuossa on tämmönen aitta ja siinä päässä on tämmönen pieni baari. Sitten tuolta näkyy vähän tämmöistä tanssilavan kulmaa tuolta ja tossa on resepsuuni. Sinne voi ilmoittautua. Sieltä myöskin saa kaikenlaista pientä evästä, niin kuin esimerkiksi sahtia. Ja täällä janoiset kansalaiset odottaa vuoroa joko ilmoittautumaan tai sitten tänne virkistäytymispuolelle. Täällä on vielä tilaa, mutta iltaa kohti ei varmaan enää ole. Siellä näkyy sahdin valmistustehdas. Janosille on jonkun verran juotavaa. No niin, nyt ollaan tässä baarin tai mikä pubi tää on, niin tämän ulkoterassilla. Tästä vähän tämmöistä ympyräkuvaa. Hyvä hahmottamaan mitä täällä on. Tässä on tää varsinainen ulkoterassialue. Tässä sisällä on toinen semmonen alue, missä voi olla. Täällä on nyt hienot terassikelit. Tyhjää on vielä. Iltaa kohti varmaan täyttyy. Näin. Tästä se lähtee. Ja kuten aikaisemmin mainitsin tuosta, täällä saa tätä omaa juotavaa eli sahtia. Itse tehtyä täällä 9%. Tuossa 0,5 litran tuopissa. Ja onhan se maukasta, täytyy sanoa. Paikalliset tuotteet on aina hyviä. Ei varsinaisesti kuulu mun suosikkijuomiin. Se on perjantai 25.7.2024. Sahtikrouvi. Täällä on rauhallista, hiljasta. Lammenpintakin lähestyy. Tää on hieno homma. No niin, nyt on sitten saatu syötyä ja oikein hyvät naudan pippuripihvit vetästiin tuossa raikkaan salaatin kanssa ja jälkiruuaksi vähän tuommoista tummempaa olutta eli stouttia. Nyt kelpaa. Täällä on just semmonen keli, että on painostava. Ilman lämpötila on jossakin 28-29 tällä hetkellä. Tuulee. Sadepilviä on tulossa. Että toivottavasti roppas ihan pikkusateen, niin tää raikastus tää ilma ja vähän viilenisi. Toki yöllä viilenee, mutta silleen. On tää vaan hienoa hommaa. Kohtuullisen kiva keli. Näköjään ukkostaa ja kohta saattaa tulla vettä. Katsotaan miten käy. Mutta ei se mitään. Tää on silti hienoa hommaa. Nyt täällä sitten sataa ja ukkostaa. Se on meinaa, että 6 asti tulisi vettä, mutta katsotaan nyt. Kyllä tää hyvää tekee tämäkin. Viilentää mukavasti tätä ilmaa ja raikastaa. Hyvä homma.
niin, se on lauantai-päivä. Huoltohommia heti tälle aamusta. Yllättävän paljon tulee jätettä muutaman vuorokauden aikana. Ei se mitään. Mennään tyhjentämään. No niin, huoltokäynti on tehty ja säiliö saatu tyhjennetty. Tämä onkin vähän erilainen. Tämä tyhjennetään tänne ulos. Yleensä näissä on joku sisäkoppi, mikä näitä laitetaan. Hyvä näin. Mennään eteenpäin. Lauantai 27. päivä heinäkuuta 2024. Ahtikroupi. Ilma on lämmin, pieni tuulenvire käy. Porukkaa on paljon edelleenkin. Tästähän tulee vielä hyvä päivä. Vesi- ja jätehuolto on tehty. Seuraavaksi lähdetään tankkaamaan ja sitten käydään jossain kaupassa vähän juotavaa ostamassa ja sitten lähdetään kohti kotiin. Tämä oli hieno viikonloppu. Niin kuin Jaana sanoi, sitten kun pääsee kotiovelle ja kantaa viimeisiä tavaroita sisään, niin siinä vaiheessa voi todeta Jaanan isän sanoin, että tästähän saattaa vielä tulla hyvä reissu. Ei muuta kuin morjens!